Joo. Katsotaanpa tässä sitä spintuppeen uittotekniikkaa vähän. Että miten tätä spintuppeen uitettaa. Ja tällä hetkellä kun vesi on yli 10 asteessa. Poikkeus on jokivesi. Tässä on aina, jokivesi on monesti niin vähän kylmempää. Ja tuota saattaa olla siinä rajoilla, saattaa olla semmoinen 11 astetta ehkä 12, mutta järvellä on semmoinen 3-14. Mutta vääsink pitäisi toimia vielä. Ja sitten kun se tipahtaa alle 10 astetta, niin sitten toimii slow sinkki. Ja nyt kun nopeita uittoa tehdään, niin heitetään viehe, spintupee sinne, vähän aikaa odotetaan. Ja sitten 3-4 nopeita kellasta. Ja aina pikku tauko. 3-4 nopeita ja pikku tauko. Mutta esimerkiksi merikarvialla, niin haukihan otti vielä nopeampaa uittoa, että se otti niinku ihan suoraan. Eli heitettiin viehe kohteeseen ja tuota, otettiin vähän aikaa ja ihan nuin nopeasti se uitto napsi ja monesti seurasi ihan venne vieri ja siitä vielä löi kiinni, että sillä haavella ei niinku jäänyt siinä mahdollisuutta miettiä, että mikä tuossa mennään. Sillä oli kaksi vaihtoehtoa, se löi kiinni siihen tai antoi olla. Mutta se jotenkin niin ärsyntyi siitä, kun se meni suorana ohi, että tai niin nopeasti se viehe ohi, niin se oli pakko lyödä kiinni. Elikkä noin niin nopea uitto on vielä toiminut, mutta se kannattaa hakea sen päivän, sen äkkiä näkee, kun, että mikä se on se, että onko se tämmönen 3-4 kellasta, voi laittaa vaikka 5 sitten, tehdä 1-2-3-4-5, pikku tauko ja että tuo on niinku se fastingin tyyli. Ja testailla mikä toimii sinä päivänä ja sillä lähtee, että mihinkä se haaki ottaa, niin sillä sitten jatkaa uittotekniikalla. Ja sitten jos lähdetään slow sinkillä, ja vesi kun on alle 10 aste, se haaki alkaa kangistua. Heitetään viehe kohteeseen. Ja sitten annetaan vajua se vaikka pohjaa asti. Ja sieltä lähdetään tuomaan sitä vaikka noin kahdella pyöräytyksellä, sitten vähän pitempi tauko. Aina vähän pitempi tauko. Kahdella tuuaa sitä. Kahdella pyöräytyksellä. Välillä voi tehdä yhden, niin jopa puoli kierrosta vaan. Mutta niinku sitten se uitto niinku muuttuu todella hittaas. Ja tuota, voi heittää, antaa mennä ensin pohjaan se. Voi vaikka vavaan kädelläkin ensin nyppiä sitä vaan siitä pohjasta. Slousinkissa kun se menee pohjaan, se yhden nypyn tiet, niin se lähtee todella niin kuin hittasti nousemaan siitä, että se on niin hias uittonen vie. Ja viime syksynähän tuli metriä haakin siihen hittaseen uittoon, että mä kun nakkasin sen, annan vain valua pohjaa. Ensimmäiset kaksi pyöräytystä se lähti nousemaan ja pam, haaki iski kiinni. Mutta tässä on niinku suunnilleen nämä uittotekniikat ja niitä kannattaa koettaa, että mikä sitten on se päivä. Päivän tuota, ja nyt kun vesi koko ajan viilennöö, niin kannattaa, jos en fast sinkkiä ota, niin koetto huvikseen vaikka sitten slow sinkkiäkin. Että olisiko se niinku se päivän tuota tyyli, että koettamalla se leviää hyvin pitkälle. Tuolla hyppäs muuten pikkukala, niin tuolla kulumassa, niin heitettäpä huvikseen sinne ja katsotaan, että olisiko sillä haaki tai joku perässä. Monesti kun ne pikkukalat räpiköpi pinnassa, sillä saattaa haaki olla. Haaki olla tuota jahis. Ei ainakaan siitä ollut
katettavilla toisesta kulmasta. Ja tosiaan tässä pikkuhiljaa nyt niin minäkin rupean sitten haakijaksoja tekemään nyt syksyllä enemmän kuin se alkaa tuo syyshaaki kunnolla ottamaan. Koitetaan vielä sieltä, että vielä voi ja tuonne ottaa se kuuluisa viimeinen heitto. Merikarvioläkki, niin on se kuuluisa viimeinen heitto, kun se tärähti. Siellä ei ollut kettä kotoa. Mutta siinä oli nyt vinkit tästä Spintupeen uitosta ja haakin jaksossa nyt sitten syksyn aikana katsotaan sitä enemmän, kun päästään semmoiselle paikalle, missä niinku haaki on aktiivinen ja syönnillä, niin katsotaan siinä, että mitenkä se sitten napsii siihen milloinkin, minkälaiseen uitto. Mutta ei mitään kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.